merkityt puut kaadetaan sieltä. Ja nämä punaisilla merkityt puut tehdään samaan kasaan. Eli nyt on koneen molemmin puolin, se pitää ajaa eteenpäin, niin molemmin puolin on puita, niin se täytyy suunnitella se kaato silleen, että tulee vain yksi kasa niistä puista. Siihen pysäytä ja nyt nämä punaisella merkityt koivut kaada. Ja tehtävä on toisempi se, että niihin tulisi vain yksi kasa. Siitä puuta kiinni. Sahana kyllä molemmin puolin. Viet vaikka koneen toiselle puolelle. Sen jälkeen se on siinä, niin painat S3, eli joka näkyy, niin täällä tulee nyt koivu. Koivu. Jakaa sen tavaralajeiksi. Noin. Nyt sun täytyy tämä koivu kaataa sitten tuonne päin, että sä saat ne puut samaan kasaan. Helpotetaan silleen kuorman traktorin kuljettajat, ei ole pitkin poikin mettää noita pieniä kasoja, vaan yhdistellään samoihin kasoihin. Siitä kaadat sen. Noin ja lähdet tuomaan tänne kasalle väistä. Voit painaa ja koivu tavaralajia. Koneen jakaa nyt sinne asetetun appin mukaan tänne. Siitä ei tulekaan enempää. Eli seetetään ajouralle sen. Tehtävä on tovi siinä.